totesi, että kolmas sija olisi todella kova suoritus tässä rallissa. Ja Carlos tulee kyllä niin vauhdikkaasti, että nyt menee jännäksi. Nyt menee jännäksi. Hän on pikkasen nopeampi kuin Petteri tässä väliaikapisteessä, mutta kuten aikaisemminkin sanottu, niin katsotaan loppuun asti, miten Carlos onnistuu tämän viimeisen kilometrin purjassa. Sen verran nyt sitten tietysti otetaan tuosta takaisin, että tuo aika, jonka Carlokselle sanoin, on täyttä puppua, koska hänen pitää olla 5,6 sekuntia nopeampi kuin Petter Solberg totta kai. Eli alle 6 minuutin pitäisi nyt aika painua 30 alle 6 minuutin, niin silloin Sainz ehtisi Solbergin edelle, ja siihen ei taida sittenkään 40-vuotiaan kaksinkertaisen maailmanmestarin vauhti riittää. No, kovaa täytyy tulla ja taitaa olla niin, että... Kyllä nyt käy niin, että Matkaa on liikaa. Matkaa on liikaa. Ja aavistus liikaa. Aavistus liikaa, ei paljon, mutta tarkalle menee. Ei riitä kuitenkaan, vaikka rajuan Sainzin rypistys 6.03,9. Martin saa säilyttää pohja-aikansa ja Petter Solberg saa säilyttää kolmannen sijansa Suomen MM-rallissa. Sainz hyökkäsi lopussa vielä